No niin, aloitetaan vähän uutta peliprojektia. Tuli tieto, että toi City Skylines myöhästyy taas 4-5 kuukaudella. Joku piti saada. Nää mä olisin tietysti voinut tehdä jo ennen striimiäkin, mutta aha. Oho, tämmöstäkin kysytään. Jaha, täytyy scrollata. En oo ykkösosaa koskaan pelannut. Tää näyttää todella hyvältä tää peli. Toivottavasti mä osaan tätä pelata. Ei täällä optio siis käsittääkseni ollut. Vaikeustaso ei ainakaan pysty säätää. Ja mun on näitä aluksi turha säätää, kun en näistä mitään ymmärrä. Joo. Ei muuta kuin ääntä kohti. On a guess, lend me your ears. Long as our Fevrimon suffered, without a true monarch to guide her and her people. Decades have passed since last His Majesty Erland sat atop the Draken throne. Long have we endured, yet it has not been for naught. At last, the bell has tolled on the age of the Council. At last, we may celebrate the coming of our rightful ruler. The return of the Sovereign. My word! Such an inspiring visage. Vielä ei näytetty kasvoja, että ehkä se on meikäläinen. Your Majesty, oh how long I have awaited this moment. Eli se on meikäläinen.
Behold, before you sits the rightful inheritor of the Draken throne, chosen by the dragon as its enemy. Behold and rejoice! Fortune has delivered us our savior at last! At last! Praise be, for only the sovereign's guidance can lead us true. All hail the sovereign! All hail! Let all present pledge their allegiance to the sovereign. Let us be united in the hope that our liege's reign will ne'er end. Long live the sovereign of Vermont! Arisen, thou who wouldst slay the dragon, if thou seekest to behold this world in its true aspect, abandon thy reason. Cast aside thine heart and thy life both. I ask thee to demonstrate thy will, for naught but thine ambition can alter the course of the rivers of fate. Now, which one of you was it? No need to be shy. I've just got to take down a record of your name and face. Come on, step forward. Kyllähän me itse Aha, I thought I recognized you. tehdään joku ulkonäkö. Tässä on vissiin aika siisti tää systeemi, millä tässä saa tehty. Yritetään nyt selvitä. Pienellä ajalla. Kyllä on vaihtoehtoja. Ei me ihan noin vanhaa lähde kyllä tekemään. Joo, niin tässä ei ole enempää vaihtoehtoja.
Mikä tässä ne muuttuu? Joo, kyllä tässä saa tehtyä, jos haluaa, niin ei mennyt ruveta tähän kyllä ihan älyttömiä aikoja käyttää. Makeup, ei. Tatuointia. Jaa, siinä on se väri. Siinä on hyvä se. Toiseen käteenkin me lyödään kyllä joku tatska. Toi on aika hieno kyllä tuo. Sitäkin vähän nostetaan. Se on ihan hyvä noin. Nyt ei oikein saa selvää kyllä näistä. Mikäs tommonen esimerkiksi on?
Vähän isommaksi. Ei nää oo kyllä hienoja nää. Olkoon ne vaikka tommonen. Mikäs tää on? Vähän arpia. Toi on ihan hyvä. Tommonen ja pistääs vaikka tonne. No on siellä nyt, en mä huomaa mitä. Vähän tommoset kevyemmät jäljet. Dirtti, ei mä semmoista tarvitse pistää. Eiköhän se oo siinä. No millainen tommoseks muuttu nää? Olisiko se siinä? Pistetään ihan oma nimi siihen. Ja vaihdetaanko vähän? Joo.
Aha. Just. No niin, tää on niin herkkä. Pistetään vaikka 30 tuohon. No ei me siihen nyt liikaa käytetty aikaa. Tohonhan vois käyttää ihan helposti tunninkin. Nyt meillä on kasvot niin sanotusti. Most of your kind have eyes blank as a cadaver's. Mayhap 'tis only natural, seeing as how you rise from the dead. There's aught different about you, though. Could it be that you fear death just as we mortals do? Worry not, vessel. 3 days here, and you'll be longing for death's sweet embrace. Come along, you feckless dullards. Jaha. Alms. Alms for the less fortunate. Don't look at me that way. I've no need of your pity. Learn your place, Paul. Polishing my armor can wait till the morn. Jouduttiin työleirillä. Get a move on! Sets my thoughts down dark paths, this place. Do your injuries pain you? Pray, do not overexert yourself. This is no place for one of your ilk. 'Tis harsh beyond measure. Even we pawns are pushed to the brink. You ought not anger the Overseer. Let us proceed to the site. I do not understand how 'tis they compel us. There is no arisen among the Overseers. Worked hard today. I think like getting cut open. Time for you to get to work. Mitäs me nyt sit tehdään? Kannetaan jotain kiviä vai? Boulderi. Tästäkö me niitä otetaan jostain vai? Vai tosta? You are prepared to work.
then you ought begin by carrying stones out from the station in the back and bringing them here. Orjaleiri. I'll not stick my head where it'll get cut off. The vicinity is quite cluttered. Pray leap, or that post. Mihin me tän laitetaan? Ko tietäs? Mayhap I'll treat myself to a supper for a night's rest is all I need. My knees have been acting up of late. My patience wears a little thinner each passing year. Can't work as late as I used to anymore. A job well done. Now the next step is to... What is this commotion? Perhaps we ought to investigate. Aha, sieltä tuli joku örkki. No, the damn thing's been awoken. You but fell that fiend, even at the cost of your lives! Kaikki kuoli. Siinä on meillä ase. Observe your foes carefully and attack as the situation demands. Hakkaa päälle! Mikä on? Okei, se on tommonen. Joo, selvä. Shields offer welcome protection from attacks. Defend. Boulders, barrels, and the like can make effective weapons for defense combatants. Mitä mihin mun pitäis tarttua? I would recommend clinging to your foe. Oi, oi, oi. Ja toi oli tarkoituskin vissiin tapahtua. Are you unharmed? Confirm it! You ought flee while you can. After all, your charge awaits you.
cannot linger in this place forever. You have lost your memories. It is surely the work of a foul curse, but worry not. You need only believe in your own destiny, Arisen. Creature escaped. Oh, you! Get back here! Quickly! This way, Arisen! Come this way. Let us flee. Flee for your life. Hypättiin aika korkealle. No one could survive a fall from this height. Not even a pawn. Pulu. Don't just stand there! Shoot it down! It's getting away! Bring it down! Bring it down! Lost soul. Learn all you can of this world you must protect. Oi, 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 oi. Aika huikea tää alku, pakko sanoa. Lintu on kuollut. Me ollaan just ja just hengissä. Pray, keep your distance, Arisen. Worry not for me. The brine may swallow me whole, but I will not perish. There is a stone not far from here, known as a rift stone. Pray, seek it out. If you're truly the Arisen, then our paths will surely cross again. Oi! Are you all right? What happened here?
griffin appears one moment and falls the next. And now you stand before me. Was it you then? The one who was riding on its back? It is a wonder you survived. Accompany me to the stronghold. We'll treat your wounds and hear your story. Ensimmäinen röfy. Tää näyttää kyllä ihan mielettömän hyvältä tää peli. Joko saadaan kartta auki? Saadaan. Mitä? Oh. Nyt seurataan tota yhtiö. Ton linnun kanssa me tultiin. Pudottiin aika korkealta äsken. This'll be a right mess to clean up. Who knew there'd be a cavern round here? Eikö tossa oli? Quest list. Oikein detailsit. Jaa, täällä on kaiken näköistä. Level 1. Aika laatu peliltä vaikuttaa. Tällä ihan pienellä niin otannalla. Ihan mielettömän hienon näköinen. Kato, heti löydettiin jotain. Okei, mun kuva on nyt tossa edessä. Kyllä mä haluaisin kyllä mitä mä en näe. Mä vaihdan tota kamerapaikkaa yhtäkkiä. Kokeillaan pistää toho. Okei, noista saa rahaa. Okei. Eikä erikoinen. $150 kertaa 2. Where exactly is this jail you say you escaped from, anyway? I've never heard of such a place. There's certainly naught like that here in Vermont. Could it be you were held in the neighboring country of Batar? Nay, I suppose that's unlikely. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least like a word. Saatiin joku kasvi. Katsotaan ihan vaan nopeasti tätä karttaa, niin pystyykö tästä yhtään saamaan mitään käsitystä vielä. Ei me nyt tuolla oltu. Onko täällä? Siellä me äsken oltiin muuten varmaan töissä. Orjaleirillä. Kato vaan tätä karttaa, niin kuin, että tossa me ollaan. Ja... Joo. On tää iso, mutta ei tää ihan miltään mahdottomalta vaikuta. Millaista täällä muuten? Täällä... Tosta se löi, ja tolla se löi tolla, ja tosta se suojas. Mitä se tosta tekee? Tosta se vaihtaa jotain. Tän parissa tuleekin varmaan muutama tunti vietetty. Noniin, siellä on just näitä. Nää ruvetaan pistää kaikki mataliksi. Mikä? Okei, se oli joku tommonen. Mistäs tää niinku väistää? When one of the fiends comes, best guard the dodge, else you'll be sore on the morrow.
Sieltä tuli ekat expat ja joku DCP. Will give you an advantage against their ranks. Employ guarded attacks to get the enemy to flinch. Random attacks are more destructive, but there are oft items to be scavenged from bodies of monsters and their ilk. If you're not squeamish about picking at their bones, that is. Omena. Mulla ei ole ihan täysin energiaa, voidaanko me esimerkiksi syödä omena. Erikoista, että ei tässä ole heti niitä kaikki niinku juttuja. Mun pitää niinku mennä, jos mä painan toi questlista niinku viimeksi, että mä menen siitä pois. Ei. Onks joku eri nappi sit? Joo. Ihan vaan. Joo, helttiin vähän lisää. Joo, tosta näkeekin, se antaa vihreät. Toi antaa enemmän. Omena antaa vähän enemmän ja toi antaa ja... Näitä on hyvä olla näitä länterneitä varmaan sit. Jos haluaa joskus nähdä jotain jossain. Joo. Saatiin energiaa. Tästä saa taas rahaa, tää on semmonen kohta. Ei kun jaa, sit sai jotain muutakin. Ja rahaa. Where do you think you're going? You can't just run off now. Toi mun täytyy stoppia toi missä niinku... Level 2. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least like a word. Mä vähän oikasin. Hehe. Where do you think... Ei sitä nappia, kun... Mä otan taas sitä energiaa vähän. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least like a word.
vähän marjoi. Eiks nekin oo sit semmosia, mitkä auttaa? Energiaa saa niistäkin. Level 2. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. What is this? Pawns. They bend the knee to you so readily, but then... No. Surely you cannot be the Arisen. You seek the Riftstone, do you not? We can take you to it. Pray. Come this way. Before you stands a Riftstone. Tis a gate by which we of the Pawn Legion may cross into this world. Pray, summon your pawn. Simply paint with your mind's eye the loyal attendant whom you would have serve you. Ai mä luon nämäkin. Apua minkä näköisiä nää on. Tuus kattoo mamma. Tässä on mun apurini. Tän näköisiä. Tästä mä luon itselleni oma hahmoja. Tää on siis mun apurini. Tää ei oo meikäläinen. Eikä karun näköinen. Otetaan tommonen. No, joo, on näky. 2.15. Makeup. Taas joku tommonen, mut pistää sitä väriä vähän.
Täytyis varmaan kaikkia tehdyksi. Tämmönen taikaheppo ois kiva. Mut tää on kyllä ihan jouskaria ja... The people here are evacuated and safe, for the moment. Ei sovi yhtään ton ääneksi. The people here are evacuated. The people here are evacuated. The people here are evacuated. There are more who can yet be saved. The people here are evacuated. There are more who can yet... The people here are evacuated and safe. There are more who can yet be saved. Anny näillä jotain nimiä sitten. Lion. Se on Lion. Kyllä, kiitos. Lauri Leijona. Pawns are oft called nomads, for we wander between this world and the many other realms with which we are connected. I am no exception, and my experiences in these other worlds will doubtless be of aid to you on your adventure. 'Tis my privilege to accompany you as your loyal pawn, and I will gladly use the knowledge I gain to guide you. Well, I'll be. A pawn summoning before my very eyes. You truly are the Arisen, then. Strange. I thought the Arisen was in the capital. Surely there's only meant to be one Arisen. Fie, this is all beyond my ken. The Watchhead would know what to do, I'm sure. Though, as luck would have it, he's away. I suppose we'll save any further questions till the Watchhead returns. You're free to do as you like afore then. What? You've no memories, you say? Mayhap you could make for Melve, then. 'Twas set upon by the dragon not long ago. The Arisen is said to bear some deep connection to the dragon. Should you be Arisen, mayhap you'll recall aught of import there. Katsotaan, saadaanko me ostettua jotain parempia tarvikkeita. Ei meillä kyllä paljon rahaa, mutta ehkä ekat on ilmaiset niin kuin yleensä on. What? Must needs be done. Hail, Arisen. Pray, ask aught you wish to know. I shall answer, if 'tis within my power to do so. Nomads, we are oft called. Born in other worlds, we travel here by means of the riftstones that we might aid you, Arisen. However, I cannot speak as to our true nature, for I know of it not. None of us do. We do not need to. We merely do as we are commanded. Riftstones are gates that connect this world to a multitude of others. By their power have we crossed into this world,
And when our mission is done, by their power shall we return to our own. 'Tis the name given to fate's chosen, those destined to command the Pawn Legion and safeguard the world from the threat of the dragon. Even with your memories lost to you, I am afraid you cannot escape your fate. Very well. Kai nää tästä sit May kaikki selvi. fortune speed you on your way, Arisen. Mitä noi RC-pisteet on? Katsotaas nyt. Meillä on nyt just se 120. Saaks niillä ostettua sitten jotain eri juttuja vai? Okei, me ollaan tuolia. Siitä pääsee aina erikseen tämmoseen pikkukarttaan. Joo. Questit. Se on priority jo valmiiksi. Katsotaan saadaanko kohta lisää. Joo. Mennään se vähän kattelemaan mitäs kaikkea täällä on. A treasure chest. Shall we see if we... Fancy a gander? I've fine goods for sale. Gift. Okei. That's rather queer. Annettiin joku lahja. Fancy a gander? I've fine... Will this take long? I've ought to be doing. Fancy a gander? I've fine goods for sale. Mitäs? Okei. Meillä ei ole ihan rahaa tohon. Tosta näkee parantaa. Jaa, meillä on tommonen. Miksi ihmeessä tää sit myy semmoista? Toi meillä on. Kypäräähän meillä ei oo. Apua minkä näköinen. Okei, tässä on vielä parempi. Eikö siihen meillä ei ole ihan rahaakaan? Toi voisi olla kyllä ihan kiva. Miksi sä lyöt tuota tuolla päähän? Hetkinen. Tää ei voi tulla meille. Tää olisi sillä toisella tyypillä. Onks mun mitään, mitä mä voin sellata?
Mä yritän pistää ton nyt sillä Archerilla päähän sitten, mutta otetaan me tää. Parantaa tääkin nyt vähän. Silloin hattu pääs. A trying time for merchants of any ilk. Joo, ei muuta asiaa, Much kiitos obliged. vaan. Komea nahkahattu. Kokeillaan pistää sille leijonalle nyt. Mistä me saadaan leijona kuviin? Okei, näistä mä en tajuu sit mitään. Tossa on leijona. Milloin me saadaan leijonalla hattu päähän? Mistä se tapahtuukaan? Tässä nämä ne on. No meillä ei nyt pätkäse ei oo vielä. Mitäs me saadaan tuolla hattu päähän? No täältä tietysti. Ei täällä oo sitä hattua. Se on tässä. Give. Joo, leijona. Noni. Se on täällä pitäis olla. Tossa. Hieno lätsä. No se sillä nyt vähän defenset sit. Kyllähän me sillä lakkipäähän lyödään. Joo. Mutta kannattaa ottaa minikarttaa kattoo vielä. Going out, are you? You sure that's a good idea? You seem rather unwell. You ought at least rest for the evening. There should be a spare bed in the lodgings yonder. Only don't go rushing off before you're ready. Take it from me. You're better off resting while you have the chance. Joo, ei me mihinkään oltu lähdössäkään. Mä haluan vaan katsoa, että mitä kaikkea täällä on. Mitäs täältä löytyy? I'd hasten home, but it's not my duty. Mä en koskenut vielä tätä. Nyt mä koskin. Okei.
Eli nämä RC:t on näitä, millä voisit palkkailla. Noi ei kiinnosta mua nyt pätkääkään. Mut just, et maksaako noin niinku... I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and defensive tactics. Tää on nyt ilmanen. It will be an honor to serve by your side. Otetaan sen tämmönen, mä tajun tästä mitään. Päästään näistä varmaan eroon. Sitten me tarvittais tämmönen. Itse asiassa on tossa. Eikö tossa on level 2:kin? I pray my efforts aid your cause. Are you fit to travel? Then let's not dawdle. En tiedä, olisiko mun tämmösiä kuulunut palkata. Tuolla on vähän noita summia. Saa vähän parempaakin apuria mukaan. Onks meitä 4 tässä? Oh. Kyllä tää tästä sit joskus selvii vielä. Mitäs me nyt tehdään? Mennään kattoo tänne. Onks tossa jotain mitä saa otettu? Vähän syötävää. Noi on ihan saman näköiset noin 2. The sun climbs high. Tästä siitä pääsee sitten eroon ja sit saa suosikkeihin lisättyä. If I learn of a matter that requires your attention, I shall inform you directly. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa. Katsotaan sit kun on rahaa palkat vähän kovempi. Onkin tiettyihin tehtäviin. At once, master. Tosta mä voin antaa ohjeita. Seurakkaas johtajaa. Mennään nukkuun. Hoy there. You seem well tired. Tell you what, you can stay here tonight free of charge. Eka yö on aina ilman. Joka pelissä. My pa always used to say, there's naught a good night's sleep can't fix. Not much else I can offer, I'm afraid, but you'll find all sorts at a finer inn. Aye, being armed is better than being defenseless, even if you're untrained. Still, it is worth devoting yourself to a vocation if you can. Opens up new doors, it does. You should stop by the inn in Melve if you get the chance. No hard feelings if you prefer it. They've much more to offer. We must rest, though the sun is still up. A moment long awaited. I knew 'twas only a matter of time before your skills reached a new height. Oho, leijonalla nousi heti leveli. Discipline that steadfast devotion cannot teach.
Pleased to make your acquaintance. Jos mä nyt palkkaisin tän, ihan piluttas. Joo. Mä otan se silti, mä haluan pois siitä. Danny pois. Okei, joku giftikin pitäisi antaa. I should only hope I served to satisfaction. Please dispense with the formalities. They exhaust me so. Joo, ja Danny lähti pois. Joo. As you wish. I shall return. 'Tis a pleasure to meet you. Siis tarjoaks nyt itse kaikki itseäsi? Tää on level 3. Mitäköhän toi tarkoittaa toi RC? Miltä ajalta? 3. En mä nyt kiitos. Eikö tässä missään ole niinku aseita? How are things? First assess the field, then act accordingly. Sit. Istutaan. No just. Really now. Ylös. You mustn't shirk your duty. Lest you forget, 'tis the... Here in Vermont, pawns are revered as servants of the Arisen. But not so here in Batal. There, they believe that some divine flame will protect them and dispel the dragon, and that pawns embody misfortune. In that regard, our countries couldn't be more different. Hail! You a soldier? 'Twould be a surprise to see you arrive in one piece if not. Hordes of monsters have been plaguing this area of late, you see. We've had to start sending out new recruits to cull them. Is that so? Who went yonder? Lachlan. But I dare say he'll fare all right. Aye, I expect he will. Who was sent out that way then? Ricardo. To be honest, sir, I'm a little worried for him. What? Weren't harpies reported in that area? Thad can't handle those beasts on his own. Miksi päädä seuraatamassa First I'm hearing of keskustelussa? it. Fie! I want to go to his aid, but we can't just abandon our posts. Say, you seem stout of heart. Would you be willing to go in our stead? 'Tisn't far, only a short ways out from the main gate. You've my thanks. And Ricardo's as well, I'm sure.
We ought not to dawdle when our aid is sorely needed. Katsotaan ne oikein uudestaan. Ei tota. Tää oli se päätehtävä. Onkohan tää joku vaikea tehtävä? Me mennään ihan toi ensiksi. I'd hasten home, were this not my duty. Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm. Mikko level up. Ai siitä vihollinen. Nyt I suppose there can be no harm in bringing this along. Okei, mä sain omena ja... expect gleaming treasures round every corner. Saadaan vähän sitä rahnukkaa, niin saadaan parempi kypärä ja siellä lisää vihollisia. Lion level up. Hyvä, vähän helpottuu tää homma. Olisiko täällä jotain rahan arvosta? I'll collect that. You needn't trouble yourself. Okei, niin noi kerää niitä kans tietenkin. Tässä on nyt sit, mun täytyy varmaan 4. Toivottavasti ei tarvitse kaikkea hiilauksesta vastata. Onks tässä niinku... Miksi Daniel on lukee far? Niillä on kyllä ainakin energiat täynnä. Onks niitä joku hiilannut vai ei ne varmaan vaan menettänyt vielä mitään?
Me pitäis tonne päin päästä. Okei, nää kerää itse koko ajan kauheasti. Ei tää kauheasti mulla kyllä näytä. Vai näyttääks, että mun pitää mennä tosta yli? Taitaa se muuta näyttää. Ei näytkö, se näyttää mun viimeiset liikkeeni. Ei kyllähän mun täältä nyt pitää mennä. Am I the first to notice we've all got different vocations? One should think we'll be able to counter whatever comes our way. Niin se ei näy tuota tietä enempää tossa, koska se ei oo auki. Joo, nyt me mennään niinku oikeaan suuntaan. I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in Miten se other näyttää worlds. kädellä? Shall I lead the Et way? mihin suuntaan meidän pitäis mennä varmaan. Tai ei, siis ei me tästä kuulu mennä. Ja siellä taistelee joku jo. Okei, onks tuolla nyt joku pahempi vihu? Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Aika vauhdilla nää tappaa. Is that all of them? You have my thanks. I do not believe for a moment I could have slain those creatures without your help. I've only just enlisted, and when I thought this could be the end of me, I was paralyzed. You saved me this time, but I won't always be so fortunate. I'll have to train harder, till I have the confidence to face such beasts on my own. Well, I'd best be heading back, but I'll be sure to let my superiors know of your good deed. I hope we meet again someday. Shall we report our results? Just yonder looks to be a good spot for harvesting. Siis oliks tää nyt niinku se toinen tehtävä vai? Vai miksi meidän pitäis reportteilla jotain? Joo, se oli se. Okei. Ingredients. Mennään se sit vielä takas. Ollaan sen verran lähellä vielä. Mennään reportteeraamaan. Mikä tossa oli? Niin tässä on joku linnun kuva niin, että sä voi olla lintuja vai? Tää on semmoista aluetta. Joo. Mennään sen takaspäin. Perhaps this will seem of little consequence, but different masters favour different pawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. Goblins, master. We have no means of Lisää goblineita. weakness. Se kuoli jo, mä en kerran mitään tekee. Jos on jo vielä goblini.
Nyt ei oo enää. Mikko level up. Level 4. Ui arkku. Joku rankappi nousi. Mä en tiedä, onko se sit, kun meillä on tää porukka nyt yhdessä, niin semmonen nousee. Mikä sitä auttaa taas? This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Mennään reportteeraamaan. Ovi auki. Hey, old friend. Many thanks for aiding Ricardo. 'Twas a relief to see him return, and none the worse for wear. Aye, that it was. The poor sod might not have made it back alive had you not intervened. 'Twas a bit too early for him to be seeing actual combat. That much was made well clear. We'll be extending his training period. The instructors here are well known for whipping recruits into shape with their grueling regimes. Speaking of training regimes, I must admit I've half a mind to ask you to join us. We could use someone with your experience. It's a goodly deed we've done. Now, Sir Ricardo. Hei, nyt saatiin rahaa 1000 kiliä. Tai en mä tiedä sen kilejä. Nyt me saadaan ostettua. Mä saan ostettua. Kato mun kypärä. Mä ostin kato halvalla tämmösen nahkalätsä. Niin mä saan paremman ja sit mä saan ostettua jollekin me groupissa niin ostettua uuden kypärä. Tossa on se, mitä mä vissiin ostan. What are you up to? Well met. Joo, tää näyttää kätevästi, ketä ei voi ottaa mitäkin. Eikö saaks nää kaikki ne kypärät sit, kun mä otan jonkun käyttöön vai? Koska se on sillä ei usko kyllä. Mut tässä on tää parempi kypärä. Mulla on jo 1900. Ei täällä nyt vielä parempaa kypärää olla. Ei täällä on tämmänenkin. Tää on muuten kätevä, tää käy kaikille. Mut meillä ei nyt ihan vielä ole rahaa. Mut mä tarvitsen itselleni kyllä tommosen. Ja sitten otetaan. Mä en ole itseään nyt parempaa kypärää, panostetaan se johonkin muuhun. Mut tätä mä en saakko. Onks toi joku kirves? Miakka ja kirves. Mistäs mä näin tän logon? No mä näen, et käyks tää. Joo, en mä saa tämmöstä asua kenellekään. Tolle ei käy. Tälle kävis. Otetaan tolle tommonen. Tässä vaiheessa voi kaikki rahat käyttää hyvällä omaltunnolla. Siilde ei tarvitse ketään. Tuolla on tommoset. Tätä pystyisi vähän parantaa. Mut miksi se paranee? Mitä noi kysymysmerkit tuolla? Tää käy niinku 5 eri tyypillä ja sitten on 2 tai kysymysmerkkiä.
Ainakin se nyt parantaa, niin otetaan tommonen. Tää on kova juu. Tää on ihan mieletön. Nyt ei oo rahaa tommoseen. Leijonalla sais tommosen, mut se heikentää sitä. Joku saappaat. Katako parantaa. Meikäläistä. Se on halpa käyttöä. Vielä olisi vähän rahaa. No tommosen mä ainakin saan. Tässä vaiheessa voidaan laittaa rahaa likoon. Tääkin parantaisi kyllä leijonaa. Ei kun en mä saa tätä enää. Minäs kattoo näitä kaikki. En tiedä onko mitä järkeä ostaa tämmösiä. Ei oo kyllä. Kyllä näitä saa. Olis mulla mitään sellattavaa? Mä en oikein tiedä vielä mikä on. Onks nää niinku nyt mikä on jäänyt yli? Oo. En ostanut. Tää on heikentää mun hahmoa. Noin boys. Oho, onpa Mä en usko, että noit kannattaa myydä. Ne ei painakaan mitään. Myydään noin goblinihorneja varmaan saa ihan hyvin tässä pelissä. Niin tässä näkee näitä muittenkin. Okei, mä pystyn näitä muittenkin tavaroita myymään. Mut mä en tässä kohtaa nyt myy mitään. Kiitos ja näkemiin. Lähdetään tekemään tuota päätehtävää. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Kyllä säkin tätä äkkiä ymmärrät. Kuuliks? Jos haluat pelata. On meinaa tutkittavaa ja... Sitten aika hyvän näköinen peli vielä. Toivoisin koko ajan, että tulisi goblineita, sais vaan leveliin nostettua ennen kuin... No siellä on heti. Oho. $200. Kyllä tässä niinku rahaa saa. En tiedä. Se kuoli siihen. Kyllä jonkun levelin luulisi nouseva.
Kato, Mikko level up 5. Taas nousi kaikki vähän. Would you care to behold a forgotten riftstone as yet undiscovered in this world? Then follow me. Se keräs, mä en kerinnyt. Mut siis ne on hyvä, kun ne kerää itse, niin ne käyttääkin sit itse, ei tarvitse kaikista huolehtia. Tuossa ylhäällä. Ei ne oo yhteisiä kaikki, otelo arkku. Mennään kattoo mikä toi oli vähän parempi juttu. Spelli, annetaan se tolla. Se on meidän taikatyyppi. Tuossa me nyt ollaan ja tohon me ollaan menossa. Okei. I am saved. Thank you, Arisen. Katas ton Lionin energiaa. Se sai äsken jo vähän lisää. Joo, ja toi antoi lisää energiaa. Saaks mäkin energiaa? Joo, saan. Mennään tänne päin. Let me get that. Onko siellä jotain kivaa? Kato! Otettiin pari kalaa taskuun sit. Täällä on kasveja ainakin kauheasti. Ja pitäisikö mun pistää energiat täyteen? On ne melkein täynnä muutenkin.
Okei, mitäs täällä on? En tiedä. Jossain on varmaan lintujakin sit. Kohta me niitä nähdään. Mennään ton sillalle sit. Otetaan ne muutamat. Cranberryt. Se näyttää vaan, että se antaa niinku täyteen. Eikö kyllä ne käyttää niitä itse? En mä voikaan niitä käyttää niin vissiin. Tulee varmasti vihollisia. So, this is Mel. The scars left by the dragon's assault are plain to see. Mayhap a walk through the streets would help jog your memory. When the Arisen appears, so too does the dragon. 'Tis an immutable truth of this world. Right you are. Oi, että. Täällähän tulee jotain kunnon vihujakin jossain kohtaa. Okei. I've a selection of wares that's sure to please. Okei, joku avain 3000 G:tä. Ei meillä ole varaa tommoseen. $8 000. Meillä ei näihin nyt varaa ole. Why not buy your wares here today, sir? Pleasure doing business with you. Tosta ei vielä päästä. Not suffer sloppy work. Can't talk till I finish this up.
That is most unfortunate. But it doth not release thee from thy fate. Ja en mä saa edes energiaa. Onks tässä tarkoitus vissiin kuolla? Ilmeisesti kun mä sain trofeenkin. This moment forth, thou art arisen, charge and all. Can you hear me, sir? Sir, stay with me. Thank goodness. How are you feeling? This is the second time I've watched over you like this, isn't it? Pray, save your thanks. 'Tis only just that I should aid you in turn. After all, 'tis only by your courage that I live today. Had you not leapt between me and that dragon, I know you suffered for it. Such ghastly wounds. And I could not hear your heart beating. It was a miracle that you survived. Arisen? I'm afraid I don't understand your meaning.
Does it have aught to do with why you were taken to the castle? They said 'twas so that your wounds could be treated, though I fear you have no memory of this either. I am of the Border Watch. Someone with Arisen-like abilities came to this village, horn in tow. Know you aught of this? Has he come for you? We are to part so soon, then. Mayhap you will visit me again someday. Till then, take care. Arisen. Ah, excellent. You must be the one. You match my soldier's description. I'm glad I found you. The ruler of Vermont, currently convalescing in the capital, became arisen here in this very village. If you claim the same, then word must be borne to the capital. I dispatched a missive before coming here, though I doubt the matter can be settled without your presence. Would you be willing to accompany me to the capital? If you truly are arisen, you will be received with open arms. Oh, but forgive me. I scattered my soldiers in a bid to find you. I would not depart without them. We shall have to wait till they are reassembled. Come to think of it, Sir Leonard was asking after you as well. Mayhap now would be a good time to speak with him. Last I saw, he was having a drink at the inn. Shall we seek some answers? Say, do you think this one's... Master, idle chatter shan't do our cause any good. Someone must have the answers we seek. If we ask around, we might just find them. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Tuolla on joku huutomerkki. Ne puhuu näistä tikkaista vai? A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Vähän orea. Noi oli arvokkaita. Okei. Ei mu pitänyt painaa. Mennäs kattoo ihan se... No silloin just tää fluted bow. Ei sit mitään. Täältä ei kannata pudota. This is a powerful weapon. A single bolt loosed from it would carry tremendous lethal force. When better to use this but in the midst of battle? Siellä on enemmänkin noita kasveja.
One can never have too many materials. I'll harvest some now. Mitäs ihmeellistä noin sulle? Spelli tänne tonne. Noin. A profitable endeavor. No ne tulee rappusia pitkin onneksi. Mitäs täältä löytyy? Well, you ought not strain yourself, not in your current state. Those burns could easily have killed you outright. I expect 'twill be some time before you fully recover. Kunnon chesti, nyt jotain. A solitary shard is good for little. We need to seek out more of these if 'tis to be of use. We ought to keep it with care, lest we lose it. Just. Whatever it is, I'll have to hear it another time. Can't think of any reason we need to be speaking. Hard to make anyone smile in these. Ei me kannata tonne pääse kyllä enää lähteä. am I to do? He really ought to have returned. This might be worth a read. Shall we take a closer look?
Vähän rahnukkaa. To do. You really ought to have returned by now. No niin. Well met. You're the one who saved Ulrika's life, aren't you? She told me all about it. It was a very brave thing you did. I'm in your debt. Ulrika's as good as my daughter. Here, consider this a small token of my gratitude. Now, tell me, are you registered with a guild? Perhaps you already know this, but registering with a guild will grant you access to specialized training, which comes in very useful when pursuing a vocation. Well now, that won't do. You need only speak with the innkeeper to register. Go on, 'twill only take a moment. If there is aught you wish to know of vocations, mayhap I can advise you. 'Tis a vocation for those who seek to master the sword and shield. Fighters favor a balanced approach, excelling in both offense and defense, and can adapt to any situation. I am a fighter myself, and should there come a time when you impress me with your prowess, I might be willing to impart unto you some of what I know. Naturally, it is a vocation for those who seek to master the bow, an exceptionally useful long-ranged weapon. At close range, however, a bow is nary more useful than a walking stick. Aye, the secret to being a successful archer is maintaining distance between you and your foes. It is a vocation for those who seek to master the mystical arts. Magic. Mages can cast a wide array of offensive spells and aid their allies with magical support. However, the more powerful the spell, the longer one must spend incanting it. Thus, a mage is unlikely to last long on the field of battle without allies to protect them. It is a vocation for those who seek to master the dagger. Such blades lack heft, though this grants them the advantage of speed. Thieves favor light armor, which leaves them more vulnerable to attacks than those of other vocations. Their talents depend upon their finesse and ability to compensate for the length of their blade through sheer agility. Should you dedicate yourself to a vocation, you will find Täytyy ruveta syömään, lopetella. will open up to you over time. Päästiin ensimmäinen stintti tätä peliä. Try them as you like. Syömään ja kattoo There is suurta no seikkailua. wrong choice in any case. It is entirely up to you which vocation you adopt. But I shan't take up any more of your time. Pray, be well. Leijona nousi level 5. Oliko meillä jonkunnäköinen save? Täällä on. Noniin. Nyt on pintaraapasu tehty, niin jatketaan ensi kerralla tätä sit. Mä rupeen syömään.